Mistä tehdään biisi? Paranoid. Peukaloan näyttää takatukkainen pitkä jamppa. Ja tämä vetää jotain leipää paadettua, toinen vetää suklaata. En saa, en haluaiskaan. Vähän niinku parin vaihtopileet. Vähän niinku parin vaihtopileet. Yksi mimmi vähemmäni löytyy, joo. Toi poika palvoo saatanaa. Toi poika palvoo saatanaa. Toi poika palvoo saatanaa. Aamulla risti väärittäin tungetaan. Alkaako olla laskuhumala? Joko tullut on laskuhumala? Onko laskuhumala jo läsnä? Onko laskuhumala tullut jo? Tyttö tahtoisi pitää kädestä, mutta sä et välitä. Sä haluaisit naisen messiin mitähän? Wow baby, täydellinen perse. Käänsi taas katseen, kun mä näin sun baby perseen. Käsi kädessä, muista puristaa välillä persettä, tiedät kyllä. Kädet taskussa, yhtä alaikäistä naista kuljetetaan baariin kahden jampan porukassa. Käsi kädessä nämä täällä, muista puristaa persettä. Ja sieltähän sä baby, taas tulet minnekä sä meet. Älä baby mene sinne, tuu baby tänne. Kaks vaaleeta, nyt on teho tiimi liikkeellä, aina on nää. Toi poika palvoo saatanaa. Toi poika palvoo saatanaa. Toi poika palvoo sähkötupakkaa. Tytöllä tolla, virahti äsken tippa housuun. Tytöllä tolla. Toi tyttö palvoo saatanaa. Toi tyttö palvoo saatanaa. Ja sä kuuntelet vaivar varmana tsiikkiä, eikö vaan? Poliisi, poliisi, satanisti. Poliisi, poliisi. Mä oon nostanut uudet, kun ne meni rikki, tiedät sä. Mennään ipa tällainen kaveri ja se kaipaa kovasti sun auto. Jaha. Se kaipaa kovasti kaalia uskanta. Mulla on tuossa myydetty. Laitetaan tota... Tervetuloa keikalle. Kiitos. Mikäs Emmi on tervetuloa keikalle. Minä haluan keikalle, kiitos. Te olette Imatralta. Mitä elämää on Imatralla? Onko Imatralla elämää? Koska viikonloppuisin, minnekä Imatralta lähdetään? No tällä kertaa Tampereen yöelämään.
missä vitussa on Imatra? Hei, missä vitussa on Imatra? Mennäänkö Poriin päin vai Kuopioon? Etelään vai pohjoiseen? Missä vitussa on Imatra? Tietääks joku, missä on Imatra? Ei tiedä, tekö en tiedä minäkään. Toite et oo aivan varma siitä edes itsekään. Kerro meille! Kerro, missä on Imatra, näytä kartalta. Missä on Imatran perseessä? Tiedätkö mitä? Koska Imatra on perseestä. Koska Imatra on perseestä. No minkälaista on siellä elää? No, rauhallista happea riittää, mutta ihmisiä missään enää. Paikallinen grilli, onko siellä mäkkäri? Imatralle tuli mäkkäri. Paras grilli. Tiedättekö te, missä vitussa on Imatra? Tiedät sä? Missä vitussa on Imatra? Lähellä Lappeenrantaa, sielläkö se oli? Oliko se sitten Venäjän rajalla? Mitä? Siellä on Imatra. Mut hei, missä vitussa on Imatra? Ei ketään oikeesti kiinnosta. Tiedätkö mitä? Koska Imatra on perseestä. Ei ketään Imatra kiinnosta missään. Pesäpallo. Eiku. Sitten kaikki mukaan. Missä vitussa on Imatra? Tietääks kukaan, missä vitussa on Imatra? Tiedäksä, missä vitussa on Imatra? Meinas kaatuu. Mut onneksi ei saa. Tuossa oli itse levyjä myynnissä. Tiedätkö mistä se löytyy? Se löytyy täältä. Tästönen biisi. Joo. Tässä videolla näkyy sun känninen naama. Kännin naama ja kuset mustakin housussa. Pieni tippa ei pahaa tee, ei kellekään tee. Sä oot varmaan aivan ihmeissään. Sitten mitä täällä Tampereella tapahtuu tänään, oliks se keikalla? Oliks siellä ghosti? Mitä siellä oikein oli? Tiedätkö missä on Imatran koski? En mäkään. Kai teitä käydään Venäjän puolella. Hakemassa bensaa halpaa ja huolella. Huoletta. Se on siellä päin. Toi poika palvoo saatanaa. Toi poika palvoo saatanaa. Toi poika palvoo saatanaa. Ota. Me ollaan siis samaa porukkaa. Itse asiassa mulla on itse asiassa semmonen biisi. Työtön. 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 Itse asiassa mä olisin pitänyt sanoa 356 kertaa, mutta mä lopetin napautu siinä ekan kuukauden kolossa.
Morjesta, Kaiho. Morjesta. Morjesta, mies, jonka nimiä en muista. Morjesta, Kaiho, nimeäs mä en muista. Oot sä Pasi Antero, Teemu? Ei mikään niistä. Te meette juomaan kaljaa, johonkin baariin, kun tässäkin on kaljaa. Ja tässä on limemusaa. Tässä saa juoda kaljaa, kun sitä ostaa. Mikä olisi hyvä hinta? Paljonko kaljaa maksaa tällä puolen siltaa? Ootko hyvä? Se on aika vähän, kun se maksaa kaupassakin enemmän. 3 euroa varmaan on aivan hyvä. Poskitupakkaa, hengitys on syvä. Toi tyttö palvoo saatanaa. Käsitaskussa kulkee hän, käsitaskussa tänään, tämä vaan näppäilee vähän. Käsitaskussa lukee Helsinki paikalla paidassa, liekkejäkin molemmassa käsivarressa.